Mä en oo kertonut mun äidille susta. En mäkään. No niin, mut mä kerron mun äidille aina ihan kaiken. Koska se on mun paras ystävä. Vähän niinku just sä et ois kertonut Rynkylle musta. Miks et sä sit oo kertonut? Mulla ei oikeastaan koskaan ollut mitään muuta elämää kuin luistelu. Ja äiti ja iska auttaa siinä ihan sikana. Niin ne tietää musta oikeastaan ihan kaiken. Niin kai mä vaan halusin, että mulla olisi kerrankin jotain ihan omaa. Onko sun oma? No, oisit sä. Tuu mukaan. Oliko sulle tärkeät treenit tänään? Ei. Kyllä mä ei. Se olisi ihanaa. Tässä on meidän bukkari. Moi. Tämä on se ihan ala-asteen liikkatunteet. Sulla on uusia mustelmia. Fucking lutsu. Eikö se vieläkään mene? Ei, mut kyllä mä vielä saan sen. Oot sä opetellut kaikki mun mustelmat ulkoa? On. Jokaisen. Sattuuko se? Vähän joo. Näyttää pahalta.